Hei kaikille, tervetuloa Elämää enkelten kaudessa uuden jakson pariin. Mun nimi on Pinja-Mari ja tänään mulla on vieraana täällä Tinse, joka on siis mediapersona, tanssija, tanssikouluopettaja, tanssikoulun omistaja, JVG:n taustatanssija, somevaikuttaja, mitä kaikkea mitä, näitä? Mitä vielä muuta keksii? Tervetuloa Los Angelesiin! Kiitos, kiitos. Tämä on aivan ihana kaupunki. Mä oon nyt ollut täällä 2 viikkoa ja aivan rakastunut tähän kaupunkiin. Tämä on siis mun eka kerta, kun mä oon täällä ja tämä on siis aivan mieletön. Me siis tunnetaan Tinsen kanssa siitä, koska mä kuvaan hyvin paljon, tai kuvasin Suomessa hyvin paljon hänen videoitaan. Ja myös täällä nyt. Ja täällä myös olen kuvannut hyvin paljon hänen videoitaan ja ottanut valokuvia ja ollaan tehty yhteistyötä jo jonkin aikaa, vuoden ainakin. Varmaan joku 1,5 vuotta. Joo. Niin siitä tää on lähtenyt ja nyt kun Tinsa sit tosiaan tuli tänne, kun mäkin muutin tänne, niin totta kai meidän yhteistyö jatkuu yhtä hedelmällisenä kuin kyllä aikaisemminkin. Ja sä tulit tänne New Yorkista. Joo. Miten sun mielestä New York ja Los Angeles eroaa toisistaan? No mä voisin sanoa, että aika monellakin tapaa. Ehkä eka huomio on ihan se, että siis no kelit, sää on aivan ihan siis todella erilaista. Ja Nykissä on kuitenkin niin semmonen, vaikka tääkin on todella iso kaupunki, niin silti täällä ei ole ehkä sitä semmoista niin kuin, mä en osaa ehkä selittää sitä, mutta täällä ei ole samalla tapaa semmoista niin kuin suuren kaupungin henkeä ehkä kuin Nykissä. Suomessa ollaan totuttu siihen, että on niin paljon vähemmän jotenkin ihmisiä. Niin varsinkin täällä, kun meet johonkin asuinalueelle, missä mekin asutaan nyt Silver Lakeissa täällä, niin ei siellä tunnu siltä, että vau, täällä asuu niin kuin miljoonia ihmisiä tässä ympärillä. Kun taas Nykissä sä meet sinne Manhattanille ja katsot vaan niitä taloja silleen, että apua, täällä on niin paljon ihmisiä. Mitä on sun lemppariasioita, mitä sä oot nyt tehnyt täällä Losissa? No, ensinnäkin siis mä rakastan ottaa aurinko. Kaikki me rakastetaan. Ihan Suomessa on aurinkoa tällä hetkellä. Nyt on siis tammikuu. Kyllä, kyllä. Ja täällä on, eikö täällä on nyt niinku talvi? Täällä on talvi, joo. Joo. Mutta siis se on mun mielestä ollut aivan mahtavaa, että täällä on kuitenkin, täällä on kaupunkia, täällä on paljon ihmisiä, täällä on paljon tekemistä, paljon shoppailtavaa, paljon nähtävää ja sitten täällä on aurinko ja palmu ja mun mielestä se on vaan ihan mahtavaa. Mä oon käynyt myöskin vaeltelemassa. Täällähän on siis aivan mahtavia maisemia. Ei oo ihan mitään tota Tampereen Pyynikin näkötornin maisemia. Vähän verrattavissa kuitenkin. Sitten täällä sä oot kuitenkin, koska Suomessakin sulla on tanssikoulu ja sä tanssit tosi paljon siellä. Ja täälläkin sä oot käynyt tanssimassa. Kyllä. Missä sä oot käynyt täällä? No siis ensinnäkin Losihan on ihan siis tanssimekka oikeesti. Täällä on silleen, mä voisin sanoa, että aika lailla kovimmat tanssijat ja koreografit ja jengi reissaa aina niin kuin ympäri maailmaa, niin kuin, että tulee tänne reenailemaan, että ihan vaan siis tanssia, kehittää itseänsä tanssijana. Mä oon käynyt muutamalla tanssistudiolla, mutta enemmänkin täällä on silleen, että menet sen koreografin perässä kuin, niin kuin sen tanssistudion perässä. Mä oon käynyt tämmöisen Adeen tunnilla, hän opetti hilsiä, eli tämmöistä tosi niin kuin senssityyppistä tanssia. Ja sitten mä kävin eilen itse asiassa ekaa kertaa tämmösen Alia Channelin tanssitunnilla ja hän on aivan mahtava. Mulla oli ihan semmonen fangirl momentti siellä, kun mä katsoin, kun hän asteli sinne tanssisaliin. Joo, se oli aivan mahtava. Ja sä oot tehnyt yhteistyötä täällä muiden losilaisten kanssa. Joo. Millaista se yhteistyö on ollut? Onko siinä kulttuurieroja? Miten niin kuin suomalaiset ja losilaiset tulee hyvin toimeen keskenään? Ei, en mä ainakaan huomannut mitään kulttuurieroja. Mä oon tehnyt just muutamien tanssijoiden kanssa täällä yhteistyötä, mikä on ollut aivan siis mahtavaa. Ihan tosi hienoa, että oon päässyt tekemään semmoista, mutta ei mitään. Siis mun mielestä aivan ihanaa. Ihania tyyppejä, ihana energia tässä koko kaupungissa ja ihmiset on tosi niin kuin positiivisia, hymyilee paljon, juttelee paljon ja ihan siis tosi helppo tehdä duunia. Ihana kuulla. Sä meinaat varmaan tulla uudestaan tänne. Kyllä, joo. Joo, täällä kovat suunnitelmat olis siihen. No kun tää on niin iso kaupunki, niin sulla on varmaan jäänyt aika paljon kuitenkin tekemättä täällä sellaisia asioita, mitä sä olisit toivonut, että sä olisit tällä kertaa tehnyt. Niin mitä asioita sä haluaisit seuraavalla kerralla tehdä? No tämähän on myöskin tunnettu surfista tosi paljon. Ja nyt kun ollaan käyty, tai me ollaan käyty just rannalla kuvailemaan mulle videoita ja siellä on paljon kaikkia surffareita, niin kyllä mulla on ihan semmonen fiilis, että vitsit mä haluan päästä tota myöskin tekemään täällä. Mutta ehkä nyt ei ole se aika, kun on niinku tää tammikuun paras aika tehdä sitä, mutta joo, ensi kerralla sitten niin olisi upeeta kyllä viettää vähän enemmän aikaa beachilla ja surffailla ja unelmaelämää. Kyllä, unelmaelämää just näin, mutta tanssia mä haluan kyllä paljon enemmän myös täällä. Joo.
Hei, kiitos kaikki kun katsoitte. Muistakaa tilata meidän molempien kanavia. Mä laitan myös Tinsen kanavan tuohon videon kuvaukseen. Kiitos Tinsen, kun olit täällä mun vieraana. Tervetuloa sitten taas uudestaan Losiin. Kiitos. Ja me palataan taas ensi viikolla. Moi moi.